Moikka kaikille ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa mä ajattelin taas pitkästä aikaa tehdä Snapchat Q&Ata, koska mä en oo sitä tehnyt aikoihin ja mun mielestä nää on tosi kivoja nää videot. Tai silleen niinku, näitä on tosi kiva katsoa ainakin itteni mielestä, toivottavasti myös teidän mielestä. Mut joo, pidemmittä puheitta, eiköhän vaan mennä kattoo video ja katsoa kysymyksiä ja vastauksia. Elikkäs ensimmäinen kysymys, mun suurin unelma nyt oikeasti pisti pahan. Siis herranä aika. No okei, en mä tiedä miten mä voin selittää tän tai silleen, että niinku missä mun suuri unelma, koska tää voi tarkoittaa mun työelämässä vai missä jutussa. No ainakin silleen niinku treenauksessa mun suuri unelma on se, että mä saisin lihaksia paljon enemmän, mitä mulla nyt on. Ja ehkä joskus musta voisi tulla joku personal trainer tai joku tämmönen. En tiedä, en ole vielä miettinyt silleen hirmu tarkasti, mutta ehkä joskus. Ei sitä ikinä tiedä. Ja sit varmaan just se, että menestyn niinku koulusta ja pääsen nyt ton Amiska ainakin läpi ja että pääsisin sitten myös jonnekin töihin. Ja sit se totta kai, että mä pääsin muuttaa Tampereelle ja näin edespäin, että siinä on varmaan mun suurimmat unelmat tällä hetkellä niinku. Ja totta kai joskus perustaa perheenä, että ja muuttaa semmosen kartanon ja oikeesti. Mun lempiliike salilla. Tai paha. Okei. Mun lempiliike on varmaan jalkaprässi, koska se oikeesti niinku, se tuntuu. Ja sitten myös niinku varmaan just pakarapotkut ja tämmöiset perusliikkeet vaan. Missä mä oon syntynyt? Mä oon syntynyt Kuopiossa Kysillä. Ja sit oli myös, että missä mä näen itteni 5 vuoden päästä. Mä vastasin tähän kysymykseen edellisellä Snapchat Q&Alla, että voit käydä katsoa sieltä, jos kiinnostaa. Milloin aloitin YouTubettamisen? Mä aloitin YouTubettamisen noin vuosi sitten. Okei, nyt vissiin siitä oli muistaakseni 10 kuukautta, kun mä tein ensimmäisen videon. Ja mä tein sen muistaakseni just niinku kesälomalla. Eli oiskohan se ollut joskus heinäkuussa. Kohta niinku vuosi. Eli mä oon kohta noin vuoden tubettanut. Aika menee niin nopeet oikeasti, mut joo. Sitten mun kesäsuunnitelmia. No ainakin mä kesällä ajattelin niinku ottaa ihan chillisti ja olla niinku stressaamatta mitään, koska nyt kun on kouluun, niin totta kai sitä stressiäkin tulee yms muuta. Ja sit totta kai niinku yritän nähdä tosi paljon kavereita, käydä salilla, treenata myös ulkona, koska sit kun taas niinku, tai nyt kun lähtee lumet pois, niin mä ootan oikeesti niin innolla, että pääsee taas treenailemaan ulos, koska mä tykkään siitä niin paljon. Ja käydä lenkeillä yms tämmöstä. Ja sit mä varmaan just niinku käyn frendeen kanssa jossakin, matkustelen, jos mä nyt saan se autokortin siihen mennessä. Ja totta kai weekendit elokuussa, sinne mä oon menossa. Jos joku teistä on tulossa sinne, niin tulkaa toki laittaa koodi, niin voidaan sit näkyillä siellä. Ja seuraavaan kysymykseen. Millä salilla mä käyn ja monta kertaa viikossa mä käyn? Toi oli niinku samassa kysymyksissä, joten joo, mä selitän ne molemmat tässä samassa. Mä käyn kunnon salilla ja mä käyn 6 kertaa viikossa. Eli niinku 5 kertaa viikossa mä teen niinku ihan perus niinku kaikki lihasryhmät teen siinä 5. Ja sitten 1 kerran mulla on tyyli niinku aerobista. Mitä harrastat? No eiköhän se ole tullut kaikille tyyli ilmiselväksi, että mä käyn kuntosalilla ja sit mä käyn myös lenkillä. Että enpä mä muuta oikein harrasta sitten. Mitä teen työkseni, jos mulla on töitä? Mulla ei ole ATM-töitä, eli mä olen työtön. Aika sad story. Amiska vai lukio? Amiska, koska mä en oo yhtään semmoista niinku lukija-ihmistä. En mä tiedä voiko mä sanoa, että mulla on keskittymishäiriö, mutta kun mä en ikinä koulussakaan oikeesti pysty kovin kauan keskittyä siihen yhteen asiaan. Et ihan sale, jos mä olisin mennyt lukioon, niin mä voisin oikeesti sanoa, että ihan niinku mun kaikki numerot olisi varmaan ollut 4-5 tyyliin. Mun kohdalla lukio ei oo todellakaan mun juttu. Mitä oot hyötynyt tubaamisesta? No siis voin sanoa sen, että oikeesti niin kun ennen kuin mä aloin tupaamisen, niin mä en oikeesti niin kun osannut kauhean hyvin puhua mun omista ajatuksistani. Tai silleen niin kun, mä en edes osannut kauheasti puhua. Niin kun, silleen, tai niin kun, että mä en ollut niin sosiaalinen, mitä mä niin kun yleensä oon. Että mä oon niin kun, tavallaan kun mä aloitin niinku tubettamisen, niin tää on jotenkin niinku sosiaalistuttanut mua enemmän. Jos mun pitäisi valita joku ikä koko loppuvuodeksi,
ei kun koko loppuiäkseni, niin mikä ikä se olisi? Mun mielestä se olisi ehkä 18V. Tai kun mä oon itse 18, niin musta jotenkin tuntuu, että tää on niinku... Siis tää on se ikä, josta mä oikeesti niinku dikkaan. Jos koulu olisi vapaaehtoista, kävisitkö sitä? Itse asiassa joo, kyllä mä kävisin, koska jos mä en kävis koulussa, tai en olisi käynyt koulua, enhän mä osais lukea, enkä laskea matematiikkaa, enkä mitään muutakaan asiaa, mitä mä oon oppinut niinku koulussa, niin totta kai mä kävisin koulussa. Jos nyt näkisin tähdenlennon, mitä toivoisin? Varmaan mä toivoisin, että mä voisin vaan lähteä jonnekin ulkomaille ja olla pari kuukautta siellä ja tulla takas Suomeen. Tai sitten muuttavan suoraan ulkomaille. Sitä mä vaan niin odotan, että joskus pääsen käymään ulkomailla ihan kunnolla. Mut joo, tää video nyt alkaa olla taas tässä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista toki painaa peukkuu ylös ja tilaa mun kanavaa, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Joten se on vaan moikka moi!